day femma. Ei saatu day neloselle edes loppuun, kun oli niin väsynyt. Mutta tänään on sikahauska päivä tulossa. Ehkä, vai onko? Ei tiedä, sen näkee sitten, mutta paljon ideoita on keksitty jo, mitä kuvailtais, mut me saatiin ihan järkyttävä crazy as shit idea. Eli meidän pitäis mennä kamppiin. Mennäks me kamppiin vai foorumiin? Me katellaan, et minne me mennään, mut meidän pitäis tehdä semmonen pränkki, että 10 minuuttia. Tää on joku challenge. Se on joku challenge, ei se pränkki oo. Mut semmonen juttu, että 10 minuuttia aikaa. Sun pitää mennä, Niko, sun pitää saada mahdollisimman paljon selfieitä kaikkien random tyttöjen kanssa. Pitää ottaa kivipaperisakset, että kumpi aloittaa tän 10 minuutin haasteen. No niin, aloittaa. Eli paras kolmesta. Sä voitin! Mä voitin! Yes! Look at him! Scripted! Ei, yrityksestä ei tää ku miinuspisteet, miinus yks. Olit mä oisit miinus yhdellä. Sulla ei 15 sekkaa aikaa. 15 sekkaa, juoksi jonnekin. Ei sinne, tossa on tiellä. Okei. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja paljon sä sait. Joni sai 5 pistettä. Katsotaan paljon mä saan.
tiivi on paska, jätä näet sen yhden ja sulla on taas minuutti jäi aika. Kymmenen, yhdeksän, kahdeksan, seitsemän, kuusi, viisi, neljä, kolme, yksi. Joni voitti tän skaban. Katsotaan, otetaanko vielä uusia skaboja tänään. Se jää nähtäväksi, mutta tässä vaiheessa se olisi Veety ja Joni. Jättäkää like tälle videolle, jos piditte. Ja peace out.